Huomenta. Kello 7. Tervetuloa mun päivään. Karanteenipäivää. Kolme tai neljä. Katsotaan, millainen tästä tulee. No niin, eli päivä saatu käyntiin. 2/3 lapsesta lähti tänään tarhaan ja yhden kanssa ollaan täällä. Pappan kanssa pääsi karanteeniin. Nuhaa kun on, niin silloin ei saa tarhaa viedä. Eilähän on ollut testeissä ja tänään itse menen testeihin, niin katsotaan miten tämä tilanne tästä kehittyy. Kahvi tossa noin tulilla ja kananmunat kohta valmiina, niin päästään mekin aamiaispöytään. 9.30 olisi reenit. Zoomin välityksellä. Sitä ennen pitäisi käydä nopeasti ottaa testi. Testi tuossa 9.05. Sitten olisi juoksut ulkona. Katsotaan, miten me saadaan tämä järjestetty, kun on pikkuinen himassa. Pitää olla vähän luova. Ajat on kovat, mutta me ollaan kovempia. Viittä vaille 9 ollaan tässä näin niin kuin radioaamussa varmasti konsanaan. Ja tosta laitetaan vilkku oikealle, testiasemaan kohti mennään. Sen verran, mikä tässä karanteenissa on merkillistä ja hyvää, niin eilen kun viranomaisten kanssa puhuttiin, niin normaalia elämää saa perhe elää. Kaikki, joilla ei oireita ole, vaikka minut on asetettu nyt karanteeniin, niin kuin joukkuekaveriin, niin johonkin se raja on vedettävä, niin ilmeisesti tässä se sitten menee. Ja nyt käydään tosiaan toista kertaa viikon sisään jo testissä katsomassa. Ensimmäinen oli negatiivinen ja nyt sitten katsotaan, mikä tämän tilanne on. Täältä tulee, älä säikähdä. Ja muista hengittää. Hyvästi menee. Hengitä ja otan pois. Sä selvit. Nyt on nyt on ensimmäinen reeni takana, testi takana. Nyt täällä testissä tuli jo tuloskin, että ei ole muuta kuin nuhaa. Nyt meillä on koko joukkue siis lähtee juoksemaan. Itse vedän tää aika ekstriimisti. Joudun ottaa vaunut messiin, koska vaimolla on duunipäivä ja ei voi mitään. Tämmöstä on. No niin, sit ollaan saatu päivän ensimmäinen treeni päätöksen kello 11.21. Ihan sairaat juokset. Ihan sairaat juokset. Pre-seasoni päällä, niin pitää juosta. Joo, kyllä tää karanteeni laittaa arvostaa sitä normiarkea ja vapautta. Tuossa aamu, kun oli ajoin testejä ja kuuntelin radioa, niin taisi Novallaakin Linnanlahden mainita jääkiekkovalmentajassa, joka on ollut monta viikkoa teholla koronan takia. Nihkeet hommiin kuitenkin. Siinäkin kävi ilmi, että vaikka 10 päivää on teholla, niin periaatteessa siinä pitää harjoitella uudestaan istumaan, kävelemään, seisomaan iene. Että ymmärrän, että joillakin tämä on tauti, joka on kevyt ja symptom free, mutta sitten on näitä tapauksia, jotka kyllä pysäyttää ja laittaa miettiä. Onneksi ei ole itsellä tai lähipiirissä tällä hetkellä ollut mitään, mutta kyllä vaan tsemppiä lähettelen niille, joilla on. Nyt on niin kuin tunti vielä treeneihin, seuraaviin treeneihin ja kiva niin kuin sillä lailla vähän reflektoida, että mikä oli viime vuonna tähän aikaan tilanne. Eli viime vuonna tavallaan ensimmäinen shokki tätä lockdownia tuli ja silloin tietysti koko maailma oli shokissa ja ihmiset sitä
myöskin ja tavallaan elämäntilanteet oli sellaiset, että yhtäkkiä oltiinkin kaikki kotona ja näin, mutta nyt vuosi kaiken sen ensimmäisen shokin jälkeen niin yhtäkkiä huomaa, että tämä alkaa olla aika normaalia. Ihmiset on ollut vuoden verran enemmän tai vähemmän kotitöissä ja meilläkin on nyt yksi huone ihan siunattu siis konttoriksi, jossa sitten itse teen töitä ja vaimo tekee ennen kaikkea nyt sitten nämä ajat, mitkä on 8-4 ja hänen oltava siellä, niin huomaa, että niin kuin ihan eri lailla tähän asennoituu. Se, mikä tulee meidän IFK-treenaamiseen ja millä tavalla niin kuin tähän on nyt reagoitu. Okei, nyt on, ei ole ihan täys lockdowni samalla kuin viime vuonna, mutta meillä on aika paljon organisoitumpaa tämä meidän treenaaminen. Eli viime vuonna oltiin vähän shokissa ja oltiin vuosilomalla ja meillä ei oikein ollut kellekään niin kontrolloituu tämä treenaaminen kuin nyt, että meillä on ajat, milloin tavataan Zoomissa ja Teamsissa ja treenataan kimpassa ja heitetään vähän läppää kimpassa ja tavallaan ollaan kuitenkin kontaktissa joka päivä. Et viime vuonna se oli ihan sitä, että kuka chatteli kenenkin kanssa ja siinä mielessä tämä on niinku helpompaa pelaajalle, että on tietyt raamit, millä mennään ja tossakin kun oltiin äsken juoksemassa, niin ei tarvii kuin laittaa korvalaput korviin ja siellä huutaa valmentaja, että miten kovaa juostaa, miten pitkään juostaa ja saa semmoisen tunnelimoduksen, että ei tarvii miettiä, kun katsoo vaan eteenpäin, kuuntelee, mitä pitää tehdä ja niin tekee. Tekee helpommaksi tämän niin kuin pelaajan treenaamisen ja toinen juttu, mikä tässä on, niin tietysti meillä on tällä hetkellä, eilen tuli tieto siitä, että Veikkausliiga siirtyy muutamalla viikolla ja Veikkausliigan alkuun nimenomaan ja meillä on ehkä kuitenkin enemmän tällä hetkellä maaleja ja jotain, mitä kohti mennä kuin viime vuonna. Et viime vuonna oltiin täysin pimennossa, kukaan ei tiennyt mistään mitään ja silti pahankin kevään jälkeen ilman rokotteita ja niin edelleen, niin saatiin kuitenkin tartuntamäärät jossain kohtaa siihen. Mä muistan, että oli yksi päivä kesällä, kun oli vain 6 tartuntaa. Eli nyt jos kaikki jaksais noudattaa näitä rajoituksia ja ei pystyttäisi tsemppaa vielä kimpassa, niin eiköhän tästä hyvä kesä tuu. Onks meitä oli kaikki jo täällä? No, meitä kaikki. Ei oo ihan kaikki. Ollaan täsmällisiä ja kahdelta aloitetaan. Tässä on se toppi. Kahdelta aloitetaan. Totta kai valmiiks on minikuminovat. Ja sitten joku sukka tai vastaava, mitä voitte käyttää sliderina. Sitten joku tuoli tai jakkara. Tarvitte pikku koroketta myös. Tes. Tästä lähtee. Raise and lift one leg up. Aha. Väärin meni. Wall sits. Tää on kova. Tässä näkee, että kyllä jalkapunttia voi vetää ilman punttiakin. Tää on itse asiassa kova setti toi wall setti. Sitten on vaan peitto tässä lattialla ja sieltä kipakasti ylös. Tää on vivusikin. Hyvä liike. Vaikka nyt on aika hiljaista, niin tuossa on kaikki pöhisee. 20 äijä ainakin Zoomissa samaan aikaan. Niin periaatteessa kimpasta reenataan vaikka yksin. Kello on 3:15. Meillä on nyt vihdoin saatu viimeinenkin treeni purkkiin ja oli siis voimatreeni, toisen session teema.
ihan siis bodyweight liikkeitä, kaikki kimpas tuossa noin Zoomin välityksellä. Kova reeni, siis kun ajattelee vielä, että oli juoksut aamulla, niin kyllä tässä niin kropa saa väsyneeksi, vaikka kuinka karanteenissa on ja himassa treenaa, niin tämä on kyllä siinä mielessä kiva, että nämä on ohjattu juttu. Tulee tehtyä kimpassa ja näin. Yleensä treenin jälkeen on hyvä saada vähän niin kuin jotain syötyä. Mä yleensä otan bunchkuu, nyt on vähän mustikkaa ja tämmösiä. Ja sitten iltapäivällä tuossa, kun omat lapset tulee kotiin, niin syödään sitten vähän isommin illallinen jossain viiden aikaa. Mutta näin ne päivät vaan yhtäkkiä menee. Tässä on nyt niin kuin työpäivä ohi fudiksen osalta ja kohta alkaa sitten taas daddy duties. Tällä hetkellä on lapsi yläkerrossa, joka täällä kotona on, niin katselee vähän sitä kuuluisaa YouTubea, niin sai vähän reenattua. Mut joo, iltapäivää kohti mennään ja huomenna sitten on vapaa päivä treeneistä, mutta meillä on jonkinnäköinen luento kaikki kimpassa. Luento jostain, just itse asiassa näitä ruokaravintoituista. Hyvä niitäkin kerrota. Kello käy 6:30 suunnilleen ja päivä alkaa olemaan illan puolella. Lapsille on tehty ruuat, itse on syöty. Lapset on syönyt. Nyt he jää tuonne vähän äitinsä kanssa leikkimään. Mä ajattelin, että mä tuun tänne yläkertaan tekemään tämmösen jutun, mitä mä en joka päivä läheskään, mutta viikoittain otan täällä oman ajan ennen kuin iltarumpa lähtee pikkusten kanssa. Ja tää on tämmönen pikkuhuone, mikä meillä on kotona. Me ollaan tähän tehty vähän niin kuin oma gymi. Tosta voi katsoa omaa hikistä naamaansa, mutta tää on vähän tämmönen niin kuin urheiluhuone. Tänne mä tuun välillä, laitan vastamelukuulokkeet. Tämmöset näin. Laitan vartin semmoisen meditaatiomusiikin pyörimään ja meditoin. Elikkä otan semmoisen oman ajan, käytän sen maksimaalisesti hyväkseni. En pyöri somessa, en vastaa sähköposteihin, en keskity mitenkään mihinkään muuhun kuin itseeni. 15 minuuttia suunnilleen kestää meditointi ja on kyllä ollut itselleni sellainen mahtava oivallus, että se on urheilu-uralla tuonut paljon itselleni rauhaa ja opettanut mua ja oikeastaan täysin saanut mut pois semmoisesta jännittämisestä, mitä nuorempana esimerkiksi pelit usein oli. Ja suosittelen kyllä kaikille kokeilemaan, antaa sille ainakin mahdollisuus. Se tuo paljon elämää, rauhaa ja tasapainoa. Hei. Ei saa riidellä. Kabi. Ei saa riidellä. Nyt tulee pipi. Alright. Mennäänkö nukkumaan? Mennäänkö nukkumaan? Joo, sanotaanko me kaikille hyvää yötä? Sano hyvää yötä, Dani. No niin, mennään ylös. Come on, man.